Cardiffin ajoilta pakko mainita yksi kohokohta. Eli FA Cupin finaali. Ja ellei nyt ihan väärin muista, niin sä oot yksi neljästä suomalaispelaajasta, joka FA Cupin finaalissa on pelannut. Voi olla, voi olla. Jari, Sami ja Niemen Ana. Mä oon yksi harvoja pelaajia, ketä on ollut vanhalla ja uudelleen nyt FA Cupin finaalissa kokoonpanossa. Hmm. Otetaan sekin sit siellä. Niin. Eli ei tää nyt ihan pelkkää lowlightsia oo tää ura. Kyllähän sieltä highlightsiakin löytyy. Millaisia nää FA Cupin finaalit? Mä oon kerran ollut katsojana paikan päällä siellä, niin siellä on ihan hirveä hulapalo, mutta millaista siellä on pelaa? No, sanotaan näinpä, että sun on pakko sulkea se tilaisuus itsessään pois mielestä, koska jos sä nyt aikaisin miettit, mikä se tilaisuus on, niin se olisi aika musertava. Koska siellä on kumminkin 89 000 XXX katsoja. Ja sit tietää sen, että maailmalla on niin, no en mä tiedä kuinka monta miljoonaa sitä katsoa, mutta aika moni silmäpari sitä seuraa. Niin kyllä se on semmoinen, kyllä se vähän ehkä hermolle enemmän kuin normaalisti, mutta ei, sun täytyy, sä tiedät vaan, että sun täytyy pelata ja tulottaa omiin taitoihin ja hoitetaan se peli. Et se oli sinänsä mielenkiintoista, että me oltiin championship joukkueena Portsmouth vastas, mikä oli tippunut sinä kautena Valioliigasta, niin tiedät, että meillä on jopa mahikset. Näillä. Mutta no. Eikö siinä vähän se kapin henki tiivistykin, että alemmalta sarjatasolta jengi. Joo. Onnistumalla oikeissa matseissa, niin sinne saattaa päästä pokaalista pelaamaan. Joo, meillä oli sinänsä hyvä arvonta, että meillä oli yksi aina valioliigajoukkue, mikä voitettiin, se on Middlesbrough vieressä. Siinä, että meillä oli välijärjessäkin tätä Barnsley, eli diväriporukka vastassa, mikä me voitettiin sitten 1-0. Aivan. Ja, mutta oli se siis kokemuksena edelleen tänä päivänä, niin kun mä mietin sitä, mun menee ihan kanavialle. Kyllä se on niin kuin mahtava kokemus ollut. Ja, no sä olet paras frendi. Kiteyttää se hyvin. Hän sanoi, että se oli hänen elämänsä kolmannes paras päivä. Sillä on kaksi lasta. Kolmas oli se, kun sä pelasit? Joo, sitten taisi olla avioliitto, jäi sitten sen jonnekin kauas. Onko sä vielä naimissa sen? On. No, hyvä. Mä olen itse asiassa nuoremman liikan kummi ja se tämän kautta oli sen. Okei. Hyvä näin. Harvittaako se, että lähellä oli iso pokaali? Joo, sanotaan näinpäin. Mä voin vaan kuvitella, millaista juhlat olisi ollut jälkeenpäin. Siinäkin meni vähän helppoa, puhutaan huonosta onnesta, niin se oli sateinen päivä ja pallo oli liukas kuin mikään. Tuli matala keskityspallo, ei saanut pidettyä ja kanukas pistää siitä palupallon maaliin, että sinänsä. Mutta sitten taas niin yksi meidän joukko oli sanonut vaan, että ei se mitään. Hän oli semmoinen paikka, että 9 × 10 ne pitäisi tehdä. Eikä osunut maaliin. Okei. Okay. Ja sitten ne hylättikin yksi maali vielä niin kuin rikkeen käsipallon tai jotain, mikä ei ollut. Mutta se ei ollut vaan meidän päivä yksinkertaisesti. Mutta kokemuksena uskomaton ja sanotaan näin päin, se oli vaan niin uskomaton kokemus, että mä osaan kyllä kuvitella, että mitä se olisi ollut, jos me olisi se voitettu. Ja no, siinä olisi melkein lopettaakin siihen kohtaan siinä tapauksessa.